No niin, ja sitten hiljaa sitä kylän raittia. Tässä mennä lakkuttelen tuonne kylän lähestulkoon ainoahan oikein ravintolatyyppiseen paikkaan. Ja mennään sinne kaksistaan se syömään semmoista mukataa tyyppistä. Tipi tietysti laiskana otti polkupyörän. Siinä on tämä talo, joka oli myynnissä, niin se on kuulemma nyt vuokrattu. Siinä on nyt asukkaat. Ainakin joku päivä siinä autoja oli tässä erissä. Sitä on tosiaan kyllä on näin lähellä tietä. Ja tässä on kuin muut 4 metriä. Tähän tie. Se on vähän siinä mielessä hankala ja tää on kohtuullisen vilkkaasti liikennöity pätkä. Ja justiin tässä vielä kurvi edes, niin kuin äsken näkyi, tuo mopokin tuli aikamoista vauhtia. Joo, tässä tosiaan tällä kylällä, tuossa meiltä pikkuisen poispäin, niin siinä on tosiaan sellainen rivitalon tyyppinen ratkaisu, josta saa tuota vuokrattua huonetta. 400 patia yö ja kuulemma ilmastointi ja WC:t ja suihkut ja kaikki. Eli aika halpaa yöpymistä, että tervetuloa vain tänne kylälle. Siinä on tosiaan lääkärin vastaanottotilaisuus. Sillä on vissiin koiria. Tipi kävi pari kertaa tuossa tohtorilta saamassa lääkitystä flunssaa. Ja kyllä se nyt ainakin kunnossa on. Ja siinä on tuo naapuri tuolla sähkömopolla. En ole vielä kerinyt kokeilemaan sitä. Se anna kokeilla tuo. Tuollaisen mopon mä voisin hommatakin. Kyllä sillä tässä kylällä ajelisi. Kävis kaupas ja muu. No, täällä on kyläläisiä. Sorikap! Jaha, Tipi onkin tilannut vissiin valmiiksi. Joo. Alright. Katsotaan mitä täällä tuodaan pöytään.